Jahas, terveiset täältä tulevaisuudesta. Kävi nimittäin semmonen homma, että taisin unohtaa kuvata tähän tämän intron tälle videolle, kun sehän oli semmonen juttu, kun ajettiin siellä Jafferaulla sinne lumikoitten taakse ja sinne vuorille, niin taisi olla ajatukset hieman sekaisin silloin aamulla ja itse asiassa koko sen päivän me oltiin pikkusen uupuneita, eikä se niin pikkusen aika pirun uupuneitahan me oltiin siinä sen kaiken sekoilun jälkeen ja lähdettiin sitten siinä tänä päivänä, mikä tässä tulevalla videolla nyt näkyy, niin lähdettiin sitten ajamaan pikkusen ilman semmoista niin sen suurempaa määränpäätä ja tarkoitus oli muutenkin, että pidetään siinä pikkusen tämmöinen välipäivän tapainen, että lähdetään vain ajamaan siihen lähialueelle. Täällä on tosi, keväthän on tullut meilläkin täällä pohjoisessa ja tehdään moottoripyörää jo pikkuhuoltoja ja ollaan tässä ajettukin jo tälle keväälle vähäsen ja eihän tästä ihan hirveän pitkään olla, kun lähdetään seuraavan kerran Euroopan reissulle. Tämänkertaisessa videossa tosiaan käydään siinä Susanlaakson ja Sesterierin ympäristössä, ajetaan hieman Pardoneccian suuntaan sitten siinä Ranskan rajalla ja käydään itse asiassa Ranskan puolellakin. Ja tämä on siinä mielessä hyvä osoitus siitä, että minkälainen alue tämä Susa-alue on. Sanon sitä Susanlaaksoksi, siinä nyt toki otetaan huomioon, että sinne jos mennään Ranskan puolelle, sitten siinä on Pardoneccia ja siitä jos mennään itään, niin siellä on aika paljon kaikennäköisiä, länteen, niin aika paljon kaikennäköisiä ajoalueita ja reittejä ja muuta. Että ei ole pakko niin tavallaan ajaa paikasta toiseen, vaan voi ajaa paikasta yksi, käydä jossakin, tulla takaisin ja ajaa ristirasti. Eli semmoista mukavaa ajelemista silleen paikallisesti, ja kun puhutaan paikallisesti, niin sitten kauemmilla on semmoisia 200 kilometrin lenkkejä ynnä muuta siinä ajellaan. Ja mitä tulee tähän alueeseen, niin seuraava video, mikä me tehdään, on Q&A-video, eli tämmöinen kysymyksiä ja vastauksia video, plus että siellä on sitten vähän ohjeita siihen liittyen, että mitä tällä alueella kannattaa tehdä, mihin siellä kannattaa mennä, missä siellä sijaitsee ne reitit ynnä muuta. Joten jos sinulla on kysyttävää tämän alueen ajamisista, eli näistä legendaarisimmista vuoristoteistä ja paikoista ja muusta, niin pistäkää tuohon alapuolelle kysymyksiä tulemaan, niin me vastaillaan niihin seuraavilla videoilla. Ja tulee toki ilman kysymyksiäkin tulee aika paljon kaikennäköistä infoa tästä alueesta ja niistä paikkojen sijainneista ynnä muuta. Ja tosiaan nämä videot, mitä te nyt näette, on kuvattu kesällä 2024. Viime vuonna me käytiin Norjassa, mutta me tehdään tästä tuotantoa vasta nytten. Niin me ollaan jo seuraavaa reissua suunnittelemassa ja se tapahtuu sitten tuolla heinäkuun alussa ja sieltäkin tulee tietenkin sitten videoita. Mutta tästä nyt tähän tämänpäiväiseen videoon. Täällä lentää semmoista ihme atomisavia, mikä sotkee vehkeä todella tehokkaasti. Voitte vältellä tietenkin mitään rapaa, kun lähdet tänne mitään rapaa-rallia ajamaan, mutta ei sitä sotkua näköjään pysty välttämään. Joka aamunen tankkaus. Nestereppu täyttä juomista ja pikkusen eväätä mukaan, purkki Red Bullia ja vettä reilusti ja sitten taas lähdetään tuonne vuoristoihin. Nyt vaan tehtiin semmonen päätös, että me ei sommelierille lähetä, kun se vähän kuulosti siltä, että siellä on lunta sielläkin. Niin todennäköisesti päässään huipulle aika pieni, niin se täytyy tulla joskus sitten huiputtaa elokuussa. Jännä, kun kaikki polttaa tupakkia, mutta missään ei tunnussa vaan olla. Joo, spesiaalikaupat saa muuta tupakkia. Täällä lippusin on tämmöistä heittenvarskia, täällä on paaluja ja monta välttämättä oikeesti, että täällä on joku. Mä oon varmaan noin joku raskaus.
heppäillä, että iso varten kyllä vielä kyttyisi. Tämähän se on jännä, kun ollaan täällä tietyssä korkeudessa, niin sitähän on kotona, kun katsonut puut, kuuset, pajut, tuommoisia, mitä liian jotakin laitaa. Samanlaisia kuin meillä. Apilaa, hiidenvirraa. No kyllä noitakin meillä on mitään liian vanhaa. Tämä on eikä tavallaan tuo ruiskaunakki. Onko tuo uniikkoja? Kasvit on ihan samoin. Aivan koko toinen, se ei sen kuvaa. Timo oteita. No tämä onkin kukaseen ihme pysky. Taas kun näitä katsoo näitä rakennuksia täällä, niin tämäkin on tuonne Rinteeseen rakennettu. Ja kuka, miten, miksi, millä keinoilla? Miten tämä on tänne tehty? Tuonne pääsis vissiin sisällekin lähti. En mä mene taijaa. Mulla mä eilen sillä vuorilla menettäneet kuntamme kyllä ihan täysin. Mutta onpa nyt nähty tämäkin. Täällä on mallivuokset tehty tämmöisiä pätkiä näitä kaiteita Jyrkimärän kohtaan. Tämäkin on aika pelottava itse asiassa tämäkin tiekko oikein. Ja tuossa niinku teräväreys, jos tuohon ajaa, niin siitä lähtee kyllä niinku oikeasti vasta jäi sitä pelillä. Tähän on laitettu kaiet tähän tiehen oksaan. Pajukeppejä tuolla puuvilalla. Täällä ei vissiin paljon tehtiläisekään pööpölyä. Veikkaa, että täälläkin porukka ajaa sitä, tuossa niitä reittejä ja kaikkea mitä siinä on. Ja sitten tuolla idempänähän on setillä kaiken näköistä hässäkkää. Kun mulla on täydet ilmat renkkaissa. No on. Se vaan tuntui taas kun tuli tähän soralle, että näinkö tässä on kumittu hyvin. Taas muuttuu tämmöiseksi havupuuvaltaiseksi. Täällä ollaan lähellä kilometriä nyt, mutta noussaan vielä kilsa. Ajattele se, me noussaan vielä kilsa verttiä tässä. Onneksi tämä elämä on vaihteeksi muulaa. Niinpä. Voidaan huomenna elää sama homma uudestaan. Tässäkö eilen mietittiin, kun oltiin sillä vuorella korkealla ja vähän ahdistavissakin paikoissa ja muuta, että no, tänään voi ottaa sitten vähän chillimmin, niin täällä sitten taas ollaan menossa, kohta mennä taas tuolla, näkyy tuo tie. Sinne sitä taas pitäisi ryykässä. Aika nopeassa ajassa on 2 kiloa saatettu korkeutta, mutta toi vähän nyt hämäättä, meillä on pilviä aika riskistä nyt. Koitetaan mennä siis tämmöisellä järvelle tuolla vuorella, mutta en tiedä päässään. Toivottavasti me päässään pilven yläpuolelle. Näyttääkö sulla, että jatkuu se treili tästä vielä? Vai päättikö se tähän? Tuonne ettei alas. Elikkä vissiin tuonne ei saa mennä, mutta tuonne nähtävästi saisi mennä, missä siellä puu on. Joo.
Näet. Tuolla on lanappa, eikö lampaa? Mitä ne on nyt tarvittu? Lamppa. No jännä näitä italialaisia lampaa. Vähän jännä. Monet sekoittaa vähemmän. Ei ne ole. Sulla. Mulla. Tämä oli vissiin niinku rest area laatu show. Tuossa järvi tuossa takaa. No ei se mitään. Nythän me mennä tänään. Ei se ole sen kummempi homma. Älä nyt kimppuunsa. Se ajatus siitä hienosta järvestä täällä keskellä tämmöstä kairojen, niin ei me nyt tässä järvialla vielä nähty, mutta mulla on vähän toiveita, että se olisi tuossa penkan takana. Aika sumuista on. Täällä on Sumuisten vuoren gorillat liikkeellä. Niimetsän järven löysimme. Harmi vaan, että ei ole kirkas keli. Täällä on tommosia pässejä ja jotakin sammakoita ja haukkutua ja murmeli, marmotta. Noita me ollaan nähty aika paljon ja se on kyllä ehkä hauski eläin. Ja sitten jotakin tämmösiä koiria. Kyllä sitä varmaan kurjemmassakin paikassa voisi olla vankilassa, kun täällä on täällä Lage lausunut, eli täällä on tämmönen vanhan mallin putka. No, länkkärit laitettu putkan täällä. Tämän mukaan pääset piilhoon susia. Susia? Mitä koiria niin? Eikö se olikin tuo kuorttoksessa? Niitä pitää heitellä kivillä niin. Niin, sitten pääset tuonne karkkuun. Siis tässä niin kuin tuossa kuvassa näytet, että mitä pitää tehdä. Heittää kivillä ja huutaa ja repiä hännästä ja... No sehän on kyllä fiksuoloinen oho. Täällä korkealla kun tullut niin vähän Pringlesipurkki on ajettunut ja lounaaksi vähän tartteen omenastorttu. Lamppa ja lehmänpaska haisee ja pilviä on yhtä sakiasti kuin Pelle-miljoonan keikkapussissa. Täältä pitäisi nyt löytää jotenkin alas. No, vuotelhan tietä. Pysytään vaan tiellä. Niin tai alashan pääsee kyllä, sehän on aivan varma, että tuota törmästä pukata, niin sitä on kyllä kylässä. Mutta se, että säilyykö ehjänä ja hengissä. Täällä ei vesisatteella haluttais kovin pitkään olla, kun katselee kuinka tää on sorttunut matskua tuolta. Tämä kun tulee tää koko rinne tuolta niskaan. Sitten tässäkin näkyy, että joskus tuonne on hylännyt tämä tie vissiin, kun sulla on tätä kiviä tuolla montussa ja tähän on uuden rakennettu. Tämä on aika tuonne noin 30 metriä noihin kiviin puhutusta ja sitten suora kuru sinne kaupunkiin. Tämmöstä se on tämä seikkailumotoristi elämä. Siinä esimerkiksi on aika avarakatseinen maisema tuonne montuun. Ui jumalauta, että on pitkä tuo kuru. Ja mennäköhän mennään tuosta alapuolelta. Mä käyn mutkan. Tämä on ihan niinku Savukos. Muota video. Siitä me sotaan vaan kuule tammukan nostaa tuolla matolla. Ja tuolla on säpi. Pikku tammu. Eikö tuolla joku taito? Varmaan alas. Well, I saddled up my shoes, headed out at dawn. Yeah, I saddled up my shoes, headed out at dawn. Tässä kahvihommassa näillä olisi vähän reenaamista täällä Italiassa vielä, kun pysy kahvi, niin se on normaali kahvi. Tämä on niin mieltä normaali, kun me on nukkekodissa, kun leikittiin lapsena, niin tehtiin semmosia tämän kokoisia kahvia.
Tossa on tuollaiset renkulat, se vähän niinku kertoo siitä, että täällä on joskus järjestetty jotakin kisoja ja olettaenkin on talvikisat ja tosin Torinon olympialaiset 2006 on ollut täällä on ollut freestyle ainakin täällä Sausti-Olympsissa. En tiedä mitään muuta ja nythän on tulossa Milano olympialaiset sitten. Oliko ne 2026 vai mitenhän se nyt menee? Niin muistaakseni näillä alueilla oli taas siinäkin, ainakin tuolla Sestrieressä vielä.